Moi, se on Jakki 78 täällä. Hei, onko sulla hetki aikaa kuunnella? Nyt olisi tärkeää asiaa, eli mun YouTube-kanavaan on nyt lisätty liitypainike ja se on jaettu kolmeen osaan. Pronssitaso, hopeataso ja kultataso. Eli sä voit tukea mun kanavaa rahallisesti ja täten ehkä mä voin antaa enemmän itsestäni teille katsojille eri tasoilla. Mitä isomman tason valitset, sen enemmän etuja sä saat. Ihan perustaso on 299 ja siitä seuraava eli hopeataso on 699 ja sitten kaikkein kallein eli kultataso on 2499. Eli tosiaankin pronssitasolla sä saat itsellesi käyttöön jäsenmerkintöjä, mitä pidempään sä oot jäsenenä, sen enemmän ja kauemmin se muuttuu se merkki sulla, mikä näkyy sun jäsenen tavallaan perässä. Sitten tulee käyttöön myös emoja, joita sä voit käyttää kommenteissa tai live-striimeissä. Sitten toki live-stream-lähetykset vain jäsenille. Eli kaikkia tämmöisiä on siis luvassa. Ja hopeatasossa vähän parempia etuja, kaikki samat, mitkä on pronssitasossa, mutta myös lisänä tulee siihen sitten sosiaalisessa mediassa voidaan pitää sitten yhteyksiä live-streamin kautta tai ihan vaikkapa chatin puolella sitten. Eli käy valitsemassa, minkä tason sä haluat ottaa itsellesi ja tue Jakin tulevaisuutta. Ja tosiaankin mä tällä pystyn antamaan ehkä itsestäni vähän enemmän teille tilaajille, koska te olette mulle todella tärkeitä. Ohjeet myös biossa, käy tsekkaan ne ja siellä myös suora linkki liittymiseen. Suuri kiitos teille kaikille, ketkä olette mukana seuraamassa mun matkaa eteenpäin. Ei muuta kuin hauskaa päivää ja kiitos kaikille. Olette tärkeitä.